takka saa tunnista. Mökkitietä 200, kun eskortilla lataa. On kahva edellä, helppo vedellä. Kun uupuu parit ruumit päästä, hermot suoraan syväjäästä. Päät alkoi särkeä, mutta oikein pääräjä niin kuuma. Vähän tulee tuolla pinnalla olevaa hyviä. Testataan tuolla. Tuossa voisi paistaa. Sellaista.
mä en voiksen käy tulla rannasta, se liittää sama, miksi ei tullut videoita. Tai no, ei sama hirveästi liittynyt, mä oon tehnyt kaikki viimeistelut, koska on aika jänniä, mutta mä oon tullut kaikki sillä paljon kavereita, jotka on ollut YouTube-asia sillä, ja mä käyn kaikille. Ei, missä mulla on niin kuin mun peli rupesi ajaamaan täällä, sillä on kuulemma avain, niin kuin mun valaa. Mä oon etsinyt, että arvaan takas.